مامادا ولاس الى مشعل دياب قائد الفريق مقطوعه طلال جازه الى عادل ضمان الى ولاس كوستا مشعل دياب مقطوعه على طول الى محمد ouvert Kay Camara encore et l'interception d'Adama Traoré pour dégager. Tässä on Hasu Buikke, nigerialaiset peluri. Viimeistelyt 5 maalia tällä kaudella, nyt tulee mokkäri. Toni Kolehmaisella ei kyllä mitään saumaa voittaa tuota kaksin kamppailua. Ja Alström, loistava syöttö, nyt on monaliltaan. Sieltä kun lähtee yritys, savolaisilta ei lähde. Salami, Salami nokka kohti maalia, mutta Odu lopulta on. Pallon omillaan sekin ensimmäinen syöttö, se on kuitenkin voimaton maali, Salami pääsee väliin. Alee Sami, skapallotta ja aika korkea. Nyt antaa klubi huonon syötön alaspäin. Joku vastaan Tatomi Roovit, joku lähtee astamaan keskelle, Malolo tulee ja pelastaa tilanteen. Hänen keskityksensä Obilor selvittää. Lehtonen menettää pallon medolle, nyt klubilla on pallon hallinta. Vastaan mennä. Nopeasti järjestäytyy klubi kyllä puolustussuuntaan ja siinä Naboju kävelee suoraan. Engvall. Det gör han bra. Kommer han in med bollen också i straffområdet? Nej. Fram ytterligare en kvitteringsmöjlighet. Jakob Ankersen som brände nicken nyss vid bollen. Det är kraja na serijata od 6 poredni srešti bez zaguba во всички турнири за Хик. Милисавлевич, демонстрация на... Сгреши със своя пас Георги Божилов. 5 минути до края на редовното време на първата част. Жава да е в половината на своя съперник. Като. Нацени своята техника. Като Атон поправя неговата. Милисавлевич. Божилов. Пак с атрактивно подаване. Милисавлевич обаче. Игрището не е в дясно, където поначало се очаква да играе. Божилов. Божилов. И пак хитри действия на Божилов. Като. Борито Като започна да играе в доста по-офанс. Туле ензимазен на тухан паллон. Нет лехте стен Кулстен валтин. Нопеа он Алекси Кулстен. Паллоа пела. Медо. نبيل السودان معاوية فرداسي في تنفيذ الجانبية نزار حمد نزار حمد يخسر كورة Voiko Riiston? Tällä kertaa Sebastian Sorsa hakee vetopaikkaa, leikkaa keskelle. Sitten löytyy Soloviev ja hänet kaadetaan. Peli saa jatkossa. Ne tukkii HJK. Nyt löytyy kuitenkin vapaa mies. Jassa Tuominen. Tuominen pyöräyttää irti pinsiteistä. Haastaa keskelle. Ja tuiskauttaa nurmen pintaan Medo. Ahtalaisen ryhmityksen on noustava ylemmäs. Sadat palloon. Vaihdot tullut miesti, mutta palo taaksepäin. Hyvä tälle tulee. Katsomaan tätä Jassa Tuominen rankkerisen alueen sisällä. Ja tulee siihen sinivalkopaitainen pelaaja väliin. Ja näin. No, nyt Laaksosen pille ei soi. Nyt pääsee kuitenkin Knaboja uudestaan palloon. Ja jälleen Medo vie ranskalaiskärjeltä pallon. Nyt sitten Pulla aikanaan HJK:han liittynyt kanalaislaituri. Sopimus julkaistiin tuossa tammikuun puolella ja lopulta mies. Hienosti pelaa siinä Xaferi Kaufmanille. Ylhäällä ei kuitenkaan ole muita kuin Masa Römer. Sieltä lähtee tulemaan Kaufman, mutta siinä ei... Alhaalla tällä kertaa palloa vastassa. Jelm vastaan Taivo. Jelm on tällä kertaa vahvempi. Kynynen menee ohi Odusta. Sepaunen mies tuossa HJK:n rankkarin johtaneessa tilanteessa. Ihan omasta hölmöydestä lähti kyllä se tilanne. Nyt on sitä... Näin mies haastaa edelleen, haastaa hyvin ja menettää kuitenkin pallon.